Ja morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä. Tervetuloa takaisin Uncharted Lost Legacy läpipelun pari ja nyt lähtee käyntiin osa 10. 10 jaksoa tää kuvailtu, paitsi no 9. No mä leikkasin yhden jakson, sillä siitä olisi tullut muuten tunnin pituinen, eikä kukka jakso kattonut tunnin pituista videota. Että ajattelin, että säästän teidät siltä ja teen sitä lyhyemmän. Hyvä ajatus, mutta mä veikkaan, että ne ei ole rejät tätä ovea niinku auki tai jotakin. Tuntuu, kun kurku saisi jotakin. Siis tuo ääni, mä en tiedä kuuletteko te yhtä hyvin kuin mä kuulen, mutta tuo kuulostaa tuo dyn dyn dyn, niin kuulostaa Sly kolmosesta se toinen kenttä, eikö hetkinen, kolmas kenttäkö se oli, se musta paronikenttä, se tulee ihan mieleen se tästä dyn dyn dyn. No varmaan räjäyttävät jotain ovia. Niin, tai tekevät oikoteita. On tuo nyt parempi se oikoteet tehdä. siis minne päin me mennään, niin kuin, että onko tää niin joku sivujuttu vai mitä täällä on? Onko täällä mitään? Ei ole täällä. Tosta ei varmaan pääse, että meidän pitää mennä tän. Taidan sitten, kun on saanut tämän kuvattua, niin kuvaa sitten sen Uncharted 4, niin saadaan sitten kaikki Unchartedit pois alta. Takaovi. Rikotaan. Hupsis. Hupsista keikkaa. Tän jälkeen vielä mun pitää julkaista Uncharted 3:sta vielä ainakin YKK:n vii, kuun, sei, kasi, isi, oliko se 10 vai 11 osaa vielä? Mä en muista, että kuvasinko mä 17 vai 16 osaa siitä. Mä oon julkaissut 6. Looks like a step well. Mikä? Ihan kuin joku pedon luola. En mä halua mennä tonne. I don't wanna go. No. No, ei kai sitä muutakaan vai. Katsotaan, niin tää rysähtää tai jotakin. Noniin. Mitä täällä on jotain hiiriä? Kunhan ei oo hämähäkkiä. Kunhan ei oo niitä tappaja hämähäkkiä niinku Uncharted 3:ssa oli. Vaan wow, lepakoita. Okei. Okay. Ihan uutta. Onko tässä jotain tappaja lepakoita? Mikä se onka? Kuulostaa ihan joltakin petoeläimeltä. Mutta se ei oo mikään petoeläin. Herranjumala, se on norsu. Se olikin joku eläin. En minä tiedä, hell no. Oh no. Me tullaan Benjamin. Paitsi että se on tyttö. No. En minä tiedä. Mä kutsun sua kumminkin Benjamin. Benjamiks. Vaikka oletkin. Mistä se tietää, että se on se... Mistä tietää, että se on tyttö? Onko se joku elefanttiekspertti? Okei, me saatiin oma elefantti. Sano, että me pystytään ratsastamaan tällä. Ois vähän niinku, oi joo. Tää on ihan uutta. Varmaan ensimmäistä kertaa nää eläimen Uncharted pelissä. Okei, let's go. Tjö. Sano, että mä saan ohjata tätä. Okei, mä en saa ohjata epäreilun. No, sä menet sitten sinne näköön ja me saatiin oma elefantti. Jees, meidän oman norsu. Hei, tossa on aare. Hei, seis. Varokaa päin tänne. Siinä olisi ollut aare, vai tulenko mä joskus tänne takaisin? The elephant. En mä tiedä, että onko tää ensimmäinen kerta, hetkone. Ensimmäinen kerta. En ainakaan muistaakseni ole nähnyt muita eläimiä tässä Uncharted-sarjassa. Ai. Ja, me napattiin näköjään tän. Okei, okay. Ruokitaan sitä sitten tässä matkan varrella. Mitä? Hei, hei, hou, hou.
Mä katsoin eka, että tuo on joku lumivuori, niin sitten eikö niin tää valaistus tässä näy, tämä tuos lunta. Sanoin, että mä pääsin jyräämään tällä norsulla ne kaikki Asavin jätkät niinku maan tasalle. Taas siitä vielä. Saanko mä tästä joku trofy, että eläin norsun kesyttäjä tai jotta. Hei, miksi sä heitit? Siellä oli vielä yksi hedelmä. Mitä nuo? Onko nuo apinoita? Joo, ne taitaa olla apinoita. Onko tää niinku ensimmäinen peli koko tässä sarjassa, jossa on eläimiä? Näkyy, että on näkyy. Eiku hetkone, eiku. Nelossa taisi olla yksi maki. Niin joo. Mutta en muistaakseni ole nähnyt kolmosessa, kakkosessa tai ykkösessä eläimiä. You're a selfish dickhead. Yeah. You're right. I am a selfish dickhead. Yeah. It's good to hear you say it. Wow. Hear that, Dad? Did get something from you after all. What happened with your father? He was the guy that couldn't walk away. The Ministry of Culture offered to finance one more of his expeditions, because this time he said he was onto something big. He was always onto something big. But bandits raided his camp and, local authorities found him weeks later. And this stupid thing is all I have left of him. I'm sorry. Oh, hey. He certainly made his choice. So? Listen, Fraser. You don't have to. What's it doing? Charging, I think. Tell it to stop! Because I speak elephant. Look at it. No wonder she was so distressed. Hey, about the hole, Sam. Look, I get it. All right. I've got my own shit to sort out as well. Let's not have that stand in the way anymore, hey? Okay. Deal. Come on. Whoa. Jee, yeah, meillä on taas frendejä. Halli, anna halli. Älä mene mihinkään, anna halli. No, just keep your distance. We've got a call for them. Right. Onko täällä mitään? Luulis, että tämmössä olisi nyt joku aare tässä. Minä pulikoin täällä vaikka tuntikausia. Norsuja. Tai elefantteja. Onko niillä mikään ero? Norsulla elefantti vai onko se ihan? Wow, mitä sitten nytte? That bull will kill you. Suppose it would be a shame to come all this way and die right now here. No niin, otetaan kuva. Norsuperhe. I'll take this one. Oh. Okay, thanks. Okay. Move over a little. That's good. Now, reach that way and hold out your hand. What? Nyt joo, mukaan, että se koskee siihen norsua. Much obliged. Aika ovella. Katsotaanpa sitä. Ota, zooma. No kyllä se näyttää vähän sen silleen, mutta kun katsoo tuota matkaväliä tuossa norsun ja ton Clovin välillä, niin tota ei voi uskoa, että... Mutta turvallisuus ennen kaikkea. Terve norsu. Okei, anteeksi. Meikä menee, mennään. Mikäs täällä? Aarre? Skelehem? Mikä oikeuden vasara tuokio?
probably used to seeing African elephants. These are Indian elephants. Intialaisia elefantteja. Okei, ne on elefantteja. Elefantti. Ei sentään möhköfantti. Nice of Asav to leave some supplies for us. No niin. Load up if you need it. Good call. Ja tuossa. No noin, bingo, aukes. Sano, että täällä laittaa mitä me tarvitaan. Voisi vaihtaa itse asiassa tämän singon, sillä no tässä on ennen panoksia jäljellä ja C4 voisi ottaa. Hei, ota se. Noin. 63, tässä on 62, me otetaan se, jossa on yksi lotti enemmän. Meillä on vieläkin tämä vaimenni pistooli. Meidän on päästävä tuonne, mutta miten me sinne päästään? Varmaan täältä. Noin. Bingo! Valokuva otettu. Ihan nice. Onko tässä mitään? Ei ole. Mennään sitten tänne päin. Hetkone? Ahaa, mä näen kimaltavaa. Olen kuin varis. Hei, papukaija. Polli tahtoo keksin. Ja taas aar. No tää ei tähän oo tiheään tahtiin tulla. Okei, pitää tuosta sitten. Hypätä tänne, hetkone. Eiku joo, tänne. Tuleeko se? Sieltä kuuluu, että se tulee sieltä, okei. No, meikä menee eeltä. Paitsi metsä, että Erikko tie, hetkone, taas joku apina. Monkey! Get here! Onko kaikki hyvin siellä, missä ikinä oletkaan, neidiin? Uhoho, herra jumala. Mä kuulen vaan, kun se hyppii siellä, mutta mä en näe sitä missään. Hey, upstairs. I see light through the water. Sillä saattaa kestää aika kauan sillä neidinillä. Come on. Okei, okay, piti mennä. No sä haluat nopea. Heti kun kutskeneen menti. 7. Kadonnut perintö. The Lost Legacy, no niin, siitä tuli se pelin nimikin. Hello, Balua. It's not every day you get to see a totally hidden city that nobody else has seen for centuries. Apart from Asav. Apart from Asav. And a few of his men. And a few of his men. You ready? You just totally crushed that moment. You know that, right? Yeah, I'm ready. Kyllä, pilasit tämän hetken. Sä murskasit se vaan, että joo. Pitkästä, ei sitä joka päivä näe. Näet tämmöstä vanhaa kaupunkia, mitä kukaan muu ei näy sitä. Paitsi tuo Asav ja muutama hänen miehistönkin näki tämän jo. Mutta joo, mennään vaan eteenpäin. Toivottavasti sä et murskaa meidän hienoja kokemuksia toista kertaa neidin. Sano, että tänne. Kyllä, tänne. Et oo tosissas, mulla ei oikein panoksia. Running around in circles. Voisit sä osoitella... Voi Jeesus. Tulkaa vaikka tänne, jos pystytte. Come on.
Fuck it, mennään vaan. Paitsi että mulla ei oo nytten mitään. Vau, wow, ne näkee meet on. No shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Joo, heippa. Heippa. Mene alas! Joo, miksei voi oikeesti tällä assella niinku osoittaa tai roikkuessa ampua. Nyt! No herran jumala! Okei, mennään alemmas. Eihän tää sorru sitten tämä niinku. Me ollaan vähän niinku huonossa paikassa täällä. Joka puolella on snipereita. Paitsi jos meillä on noppeita. Äkkiä! Get down you! Apua, ei! Liikettä! Juukelis, puukelis vaan sullekin! Hei, mennään! Let's go! Hei, ota siitä! No niin hyvä! Hyppää sinne turvaan! Missä? Ai siinä! Ei! Missä? Ei! Okei! Kolmia? Joo, kolmesta lataa. Hei! Grenadit! Hoja! Ota turpaa! 6-0! Ehkä me pidetään vielä tämä, mutta me tarvitaan pistoli. We need the pistoli. Noin, kiitos. Onko lisää? Otetaan tämä tässä on enemmän. Otetaan granaatti saman tien tästä. No niin, let's go. Meillä on ehkä tarpeeksi tällä hetkellä. Ihan rauhallista. Ollaan turvassa ainakin sen muutaman sekunnin, kunnes meikä päättää kustaa koko homman. No niin, odotetaan. Että nuo menee pois, että mä ehdin äkkiä avata tämän laatikon. No, yritetään. En tiedä mitä tästä tulee. No voi Jeesus! Come on. Tässä on vaikea pitää tätä tattia. Ei. Niin missä? Missä nää tarkoitit siis? Otetaanko tämä vaikka tästä? No niin, nyt skoopataan. Ihan sama vaikka jää kiinni. No voi Jeesus! No hyvä, että sinä sait sen sentään. Eikö teitä tuu nytten tänne? Vaikelis. Noi, sniperi alhaalla. Sniper down! Mistä te ammutte oikein? Autsista. Mitä jos siellä tapahtuu? Mä vaihan tämä. Missä se tuos? Let's go! Let's go! I know! Come on, tuu tänne sieltä! Oi, oi, hyvä! You will pay for it, Jerry. You will pay. Herra jumala. Otetaan tämä. Tästä saman tien. No niin, tulkaa. Kuoliko se mukaan? Ei varmasti kuollut. Vai mitä? Kuoliko se? Ja lisää tulee.
Oh. Ai ai ai. Varo, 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 varo. Pois. Joo, meillä on vähän. Hei, voisit sä ampua jonnekin muualle? Sano, että se osuu. Mitä? Suora naama. Joo. Ampukos. Autsista. Out. Joo. Mä ois ehkä pitänyt ottaa se RPG sieltä ylhäältä, kun mulla oli mahdollisuus. No niin, yritä tauosta. Palauta terveyttäsi pysymällä suojassa. No, tiiä mä kyllä mitä tässä palauta nyt terveyttä. Mä nyt niin huono. Mä nyt on niin huono pelaamaan näitä Uncharted-pelejä, että mä nyt tietäis näin. Tämmöstä. Nyt menti. Yes. Granatin heitin on poros. Otetaan pistoli, noniin. Äkkiä tästä! Okei, otetaan vähän isommat kanunat käyttöön, kunhan mä saisin kunnon osuman tosta. Se vaan tulee! Sano, että se... Yes, se on down. Onpa on surkee sihti. Mitä se oli headshot? Se oli headshot. Ja varmasti oli headshot. Minne päin? Onko meillä niinku mitään suuntaa, minne me mennään? Tästä. Oh no. Oh no. Put them down! Put them down! Me otetaan sut vaikka alas eka. Tai no me otettiin jo sun kaverit alas, mutta... You get the point. Mistä se ampuu oikein? Ah, tuolta! Peekaboo! Peekaboo! Damn! Odota siinä, meikä mennä ja vetää se turpaan! Ah, sano, että siinä oli kaikki. No se on hyvä. Vaikka tästä. Noni. Neljä. Arvasin. Puskekaa. Girl power. Tyttövoimaa. Let's see where this goes. Oh, let's see. Mihin tää vie me? Eikö tuo se... Okei, mä vähän mietin, että eikö tuo se sama paikka, missä me äsken oltiin. Joo. Täsmälleen. Ei päästy vielä mihinkään. Meidän pitää etsiä se tie sinne kaupunkiin, kaupungin sisälle. Wow. Up there. Guess Asav couldn't find an entrance, so he made his own. You think Asav would have more respect for this place? Hei, se on Asav. Luuletko, että niinku ansaitsi niinku nää pahikset niinku kunnioittaa mitään tämmösiä löydöksiä, kun hänen saa niinku rikkautensa kaikki aarteet ja semmoset. Katotaan niin tää kaupunki romahtaa ja sitten Asaf sen mukana, kun haluaa jää tänne. En yllättyisi, jos olisi sille. Yleensä aarte etsi tämmöiselle yli... Tämmöiselle aarte etsille käy sille. I'm guessing it's one of the Hoysala kings. How many kings did they have in their day? 11. The young king was the last in their line. Well, his plan worked. Saved his city from the Persians. Mun pitää... Ai niin, mä olisin voinut vaihtaa se aseen siellä, kun mä unohdin, että mulla on toi granaati heti. No, hetkone. Eiku jaa tästä. Noi. There we go. Up this way. Up this way. Wow, ei mennä ottaa sitä. T-
tänne. Sitten tästä näin. Sano, että meillä on mukava vastaanottaja. Jos tulee hirveä tappelukohtaus, niin en niin ihmettele yhtä. Damn it. They've blown the entrance. Gotta be another way in. Damn. Ne räjätti sisäänkään. Wow, tosta ei päästä läpi. Mutta mä voisin lopettaa tämän jakson tähän ja etitää sitten sisäänkäytin ensi kerralla. Kiitos todella paljon, että katsoitte taas Uncharted Lost Legacy läpipeluuta. Ja me tavattiin tässä jaksossa norsu. Ja no, mä veikkaan kyllä, että se palaa vielä se norsu kunnon laumana ja sitten ne jyrrää ne jätkät kunnolla. Mulla on vähän semmonen veikkaus. Ihmetellen kyllä, jos ei tapahdu niin, että ne tulee vain ne norsulauma ja jyrrää ne sotilat. Mutta joo, kiitos kun katsotte, muistakaa tykätä, jos piditte, haluatte tehdä lisää Uncharted-tia. Ja kommentoikaa mitä kommentoitte sinne ja kanavatilaukseen, jos kiinnostaa videot. Ja meikäläinen on Itemetsu, nähdään ensi kerralla tyypit, kun jatketaan Uncharted Lost Legacy läpi peluuta. Mä toivoisin, että mä pääsin sitä tänään edes läpi, sillä mulla on ollut jo tässä viikko tai kaksikin ollut taukoa tästä pelistä silleen, että en ole ehtinyt silleen kunnolla pelata tätä, mutta katsotaan, päästään varmaan pitemmälle sitten ainakin tänään, kun mä nyt kuvaan tämän, niin mä kuvaan varmaan muutamia jaksoja ja lisää tätä tänään, että saan tämän joskus läpi, että voin aloittaa sitten nelosenkin ja sitten on kaikki pelattu läpi, kaikki on sarjan pelit. Joo, mutta ei mulla muuta, se on moi.